Oppitunti 1. Hopeapintojen löytäminen. Olen iloinen kuullessani, että epäonnistumiset voivat loppujen lopuksi olla hopeiset. Täysin. He opettavat meille usein arvokkaita opetuksia, joita emme muuten oppisi. Täsmälleen. Joskus vaikeimmat hetket johtavat suurimpaan kasvuun. Oletko kokenut epäonnistumisen, josta on ollut hyötyä? Kyllä, epäonnistuin kerran tärkeässä kokeessa, mutta se pakotti minut opiskelemaan tehokkaammin. Se on hieno näkökulma. Kyse on siitä, miten kehystämme kokemuksemme. Ehdottomasti. Uskon, että jokainen takaisku voi olla alusta paluulle. Rakastan tuota ajattelutapaa. Se rohkaisee joustavuutta ja positiivisuutta. Täsmälleen. On tärkeää ottaa haasteet vastaan osana matkaa. Oppitunti 2. Luovat ratkaisut. Yksi idea on tehdä vanhasta kirjahyllystä toimiva kappale lisäämällä hyllyjä. Se on luovaa. Entä jos huonekalut uudelleenkäyttöön tuoreen ilmeen? Täysin. Se on loistava tapa säästää rahaa ja vähentää jätettä. Rakastan DIY-projekteja. Ne mahdollistavat henkilökohtaisen ilmaisun kodin sisustuksessa. Täsmälleen. Oletko viime aikoina tehnyt mielenkiintoisia projekteja? Muutin vanhat tikkaat kirjahyllyksi. Siitä tuli hienoa. Se on upea idea. Sen tulee näyttää ainutlaatuiselta ja viehättävältä. Kyllä, se lisää luonnetta asuintilaani. Pidätkö DIY-projekteista? Kyllä minä. Tein hiljattain sohvapöydän kierrätyspuusta. Tuntuu palkitsevalta. Oppitunti 3. Talouskeskustelut. Oletko koskaan huolissasi rahasta? Kyllä, joskus kamppailen talouden kanssa. Se voi olla melko stressaavaa. Ymmärrän. Budjetointi voi olla haastavaa, varsinkin odottamattomien kulujen yhteydessä. Täysin. Yritän seurata kulujani, mutta se ei ole aina helppoa. Oletko löytänyt tehokkaita budjetointimenetelmiä, jotka toimivat sinulle? Käytän sovellusta, jonka avulla voin seurata kulujani ja säästötavoitteitani. Se kuulostaa hyödylliseltä. Täytyy ehkä kokeilla jotain vastaavaa. Se todella auttaa minua pysymään vastuullisena ja priorisoimaan menojani. Ymmärrän, kuinka se lievittää stressiä. On tärkeää löytää tasapaino. Oppitunti 4. Laatuaika. Se on yleinen huoli. Miten käsittelet sitä? Suunnittelen laatuaikaa läheisteni kanssa auttaakseni hallitsemaan stressiä. Se kuulostaa upealta. Ajanvietto perheen kanssa voi todella kohottaa mieltäsi. Täysin. Olipa kyseessä illallinen tai peli-ilta, sillä on merkitystä. Olen samaa mieltä. Ne hetket luovat kestäviä muistoja, joilla on eniten merkitystä. Täsmälleen. Se on hieno tapa yhdistää ja jakaa iloa. Oletko tehnyt jotain erityistä perheesi kanssa viime aikoina? Meillä oli piknik viime viikonloppuna, ja se oli niin hauskaa. Se kuulostaa ihanalta. Pidän myös sellaisista ulkoilusta.
Oppitunti 5. Maahanmuuttohistoria. Tänä aikana Chicagoon saapui myös monia siirtolaisia Itä-Euroopasta. Se on mielenkiintoista. Heidän panoksensa on muokannut kaupunkia merkittävästi. Täysin. Jokainen yhteisö tuo mukanaan oman kulttuurinsa ja perinteensä. On kiehtovaa, kuinka monipuoliset kaupunginosat voivat rikastuttaa kokemuksiamme. Täsmälleen. Oletko tutkinut Chicagon alueita, jotka heijastavat tätä monimuotoisuutta? Kyllä, rakastan vierailla Puolan alueella. Ruoka ja festivaalit ovat uskomattomia. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Haluaisin kokea tämän kulttuurisen rikkauden. Sinun pitäisi. Se on loistava tapa oppia erilaisista perinnöistä. Olen samaa mieltä. Historian ymmärtäminen auttaa meitä arvostamaan nykyisyyttä. Oppitunti 6. Haasteiden voittaminen. He ansaitsevat nuo edut, eikö niin? Minä näen. Oletko kohdannut haasteita? Kyllä, sopeutuminen uuteen ympäristöön voi olla melko vaikeaa. Voin kuvitella. Mitä haasteita kohtasit muutessasi? Kielimuuri oli aluksi kova, mutta tein kovasti töitä parantaakseni. Se on vaikuttavaa. Uuden kielen oppiminen vaatii omistautumista. Se todella tekee. Jouduin myös sopeutumaan erilaisiin kulttuurinormeihin. Se oli varmasti silmiä avaava kokemus. Miten selvisit? Etsin tukea paikallisilta yhteisöiltä, se teki valtavan eron. Se on loistava strategia. Yhteyksien rakentaminen on välttämätöntä siirtymävaiheessa. Oppitunti 7. Kameran ostaminen. Etsin kameraa, jossa on nopeampi automaattitarkennusjärjestelmä. Kuulostaa fiksulta valinnalta. Nopea automaattitarkennus on välttämätön hetkien tallentamiseen. Kyllä, varsinkin liikkuvia kohteita kuvattaessa. Sillä voi olla suuri ero. Oletko tehnyt tutkimusta siitä, mitä malleja kannattaa harkita? Olen tutkinut muutamia vaihtoehtoja, mutta en ole vielä päättänyt. Se on ymmärrettävää. Siellä on niin monia vaihtoehtoja. Täsmälleen. Haluan löytää sellaisen, joka sopii tarpeisiini tinkimättä pankista. Se on hyvä suunnitelma. On tärkeää tasapainottaa laatu ja budjetti. Ehdottomasti. Etsin jatkuvasti suosituksia. Oppitunti 8. Pesula-ilmoitus. Kyllä, ilmoitamme sinulle soittamalla tai viestillä, kun pyykkisi on valmis. Siitä on todella apua. Se säästää minut tarpeettomilta matkoilta. Täsmälleen. Tiedät tarkalleen, kun se on tehty. Oliko sinulla tällä kertaa paljon pestävää? Kyllä, minua odotti piinovaatteita. Tuntuu mahtavalta, että kaikki on siivottu. Voin samaistua. On aina mukavaa saada tuoreita, puhtaita vaatteita. Pesetkö pyykkiäsi usein vai odotatko, että ne kasaantuvat? Yritän tehdä sitä säännöllisesti, mutta joskus elämä on kiireistä, tiedätkö? Ymmärrän täysin. Voi olla vaikea pysyä perässä kaikesta. Varmasti. Onko sinulla vinkkejä pesupäivän helpottamiseksi?
Oppitunti 9. Pelkojen voittaminen. Saapuessani sydämeni hakkasi, mutta olin päättänyt voittaa pelkoni. Se on rohkeaa. Mistä hörmoustuit? Olin innokas pitämään ensimmäisen julkisen puheeni. Ihmisten edessä puhuminen voi olla pelottavaa. Voin kuvitella. Vaatii paljon rohkeutta nousta seisomaan ja puhua. Miten se meni? Yllättävän hyvin. Kun aloitin, hermot katosivat. Se on upeaa. Onko sinulla strategia hermojen rauhoittamiseksi? Kyllä, harjoittelin syvää hengitystä etukäteen, mikä todella auttoi. Se on hieno tekniikka. Käytän usein visualisointia kuvitellakseni onnistuvani. Se on hyvä tapa. Kyse on itseluottamuksen rakentamisesta, eikö niin? Oppitunti 10. Urheilun rehellisyys. Ongelmia on muutakin kuin yksittäiset urheilijat, kuten Johnson, joka käyttää lääkkeitä suorituskyvyn parantamiseksi. Se on monimutkainen ongelma, eikö olekin? Suorituskykyä parantavat lääkkeet vaikuttavat urheilun eheyteen. Täsmälleen. Se herättää kysymyksiä oikeudenmukaisuudesta ja kilpailun hengestä. Olen samaa mieltä. Kyse ei ole vain yhdestä urheilijasta, se vaikuttaa koko yhteisöön. Kyllä. Se voi pilata itse urheilun mainetta. Miten tämä ongelma pitäisi mielestäsi ratkaista? Uskon, että tiukemmat määräykset ja koulutus riskeistä ovat välttämättömiä. Tuossa on järkeä. Urheilijoiden on ymmärrettävä pitkän aikavälin seuraukset. Ehdottomasti. Ja heitä pitäisi kannustaa kilpailemaan reilusti ilman oikoteitä. Kyse on terveen ja kilpailukykyisen ympäristön edistämisestä. Oppitunti 11. Kanavasurffaus. Istun siellä ja vaihdan kanavia kaukosäätimellä. Se voi olla hauska tapa löytää jotain mielenkiintoista katsottavaa. Onko sinulla suosikkilaji? Nautin dokumenteista, ne ovat sekä viihdyttäviä että opettavia. Ne ovat mahtavia. Tykkään oppia uusia asioita katsoessani televisiota. Mikä on viimeisin, jonka näit? Katsoin yhden valtameren elämästä. Visuaaliset kuvat olivat upeita. Se kuulostaa kiehtovalta. Rakastan kaikkea luontoon liittyvää. Se todella saa sinut arvostamaan maailmaa, jossa elämme. Katsotko mieluummin sarjoja vai elokuvia? Kalistun kohti sarjaa, on mukavaa panostaa hahmoihin ajan myötä. Olen samaa mieltä. Se on kuin viettäisi aikaa ystävien kanssa eri maailmassa. Oppitunti 12. Holiday Cheer. He lauloivat joitain suosikkilaulujani. Keräämme myös ruokalahjoja ja rahaa apua tarvitseville. Se on upeaa. On hienoa levittää iloa loman aikana. Täysin. Tuntuu hyvältä antaa takaisin yhteisölle. Millaisiin tapahtumiin osallistut? Rakastan vapaaehtoistyötä paikallisissa turvakodeissa. Se on palkitseva kokemus. Se kuulostaa täyttävältä. Mielestäni on tärkeää muistaa vähemmän onnekkaita. Kyllä, ja se myös tuo ihmiset yhteen ja luo yhteisöllisyyden tunnetta. Täsmälleen.
Onko sinulla suosikkijuhlaperinteitä? Tykkään leipoa keksejä perheeni kanssa ja toimittaa niitä naapureille. Se on suloinen perinne. Kyse on muistojen luomisesta. Oppitunti 13. Kypärän ostaminen. Hei, etsin uutta kypärää. Voitko auttaa? Tietenkin. Millaista kypärää etsit? Tarvitsen kypärän pyöräilyyn, jotain turvallista mutta tyylikästä. Se on hyvä valinta. Turvallisuus on avainasemassa. Onko sinulla haluamasi väri? Ajattelen kirkasta väriä näkyvyyden vuoksi. Hieno idea. Kirkkaat värit ovat tärkeitä turvallisuuden kannalta. Haluatko erityisiä ominaisuuksia? Kyllä, haluaisin sellaisen, jossa on hyvä ilmanvaihto ja säädettävät olkaimet. Tuossa on järkeä. Mukavuus on tärkeää ajaessasi. Täsmälleen. Haluan varmistaa, että se sopii hyvin pitkille matkoille. Oppitunti 14. Varhainen Amerikan historia. Mitä tapahtui nykyisen Yhdysvaltojen alueella 1600-luvulla? Se oli tutkimus- ja ratkaisuaikaa, erityisesti eurooppalaisten voimien toimesta. Kyllä. Varhaiset uudisasukkaat kohtasivat lukuisia haasteita, etenkin ensimmäisen vaikean vuoden aikana. Täysin. Monilla oli vaikeuksia sopeutua uuteen ympäristöön ja heillä ei ollut resursseja. On kiehtovaa ajatella heidän kestävyyttään näistä vaikeuksista huolimatta. Ehdottomasti. Heidän päättäväisyytensä loi perustan tuleville sukupolville. Miten arvelet heidän kokemuksensa muovanneen maata, jossa elämme nykyään? He perustivat sitkeyden ja sopeutumiskyvyn kulttuurin, joka resonoi edelleen. On tärkeää muistaa historiamme ja oppia siitä. Oppitunti 15. Aamurutiini. Ennen kuin lähden ulos, muistan ruokkia lemmikkini. Se on sinusta vastuussa. Millainen lemmikki sinulla on? Minulla on koira, hän on erittäin energinen ja aina nälkäinen. Koirat voivat olla niin eloisia. Mikä hänen nimensä on? Hänen nimensä on Max. Hän rakastaa aamurutiinejaan. Se on söpöä. Vietkö hänet kävelylle ruokinnan jälkeen? Kyllä, aloitamme päivän yleensä lyhyellä kävelyllä. Se kuulostaa loistavalta tavalta yhdistää. Koirat viihtyvät rutiinilla. Täsmälleen. Se antaa positiivisen sävyn meille molemmille. Oppitunti 16. Tanssityylit. Tapani, jolla tanssin, on erilainen kuin tapa, jolla äitini tanssii. Se on mielenkiintoista. Miten kuvailisit tyyliäsi? Tyylini on nykyaikaisempi ja energisempi, kun taas äitini pitää perinteisestä juhlasalista. Molemmat tyylit ovat kauniita omalla tavallaan. Nautitko tanssimisesta yhdessä? Joskus. On hauskaa sekoittaa tyylejämme perhejuhlissa. Kuulostaa hienolta ajalta. Tanssi on loistava tapa yhdistää. Täysin. On kiehtovaa nähdä, kuinka eri sukupolvet tulkitsevat tanssia. Kyllä.
Jokainen tyyli kertoo tarinan ja heijastaa persoonallisuutta, vai mitä? Ehdottomasti. Kyse on itsensä ilmaisemisesta liikkeen kautta. Oppitunti 17. Eettiset huolenaiheet. Vaarallisten kemikaalien käyttö on väärin, hän ei harjoita moraalista minimiä. Olen täysin samaa mieltä. On tärkeää ottaa huomioon vaikutukset terveyteen ja ympäristöön. Täsmälleen. Etkö usko, että yritysten pitäisi asettaa turvallisuus etusijalle voittoa? Täysin. Kaikkien suojelemiseksi pitäisi olla tiukemmat määräykset. On hälyttävää, kuinka jotkut ihmiset eivät huomaa tekojensa seurauksia. Kyllä, ja usein haavoittuvimmat kärsivät eniten. Meidän on lisättävä tietoisuutta näistä asioista, jotta muutos tapahtuu. Olen samaa mieltä. Koulutus on avainasemassa vastuullisten käytäntöjen edistämisessä. Yhdessä voimme ajaa turvallisempaa ja terveellisempää tulevaisuutta. Oppitunti 18. Luonnon surina. Kun kävelimme puutarhan läpi, mehiläiset surisivat laiskasti ohitsemme. Se kuulostaa ihanalta. Mainitsiko isoäitisi erilaisia kukkia? Kyllä, hänellä oli aina taito tunnistaa heidät. Se teki kokemuksesta hauskempaa. Voin kuvitella. On ihanaa oppia luonnosta nauttien. Täsmälleen. Hän kertoi myös tarinoita jokaisen kukan merkityksestä. Tarinat tekevät kaikesta kiinnostavampaa. Mikä oli suosikkikukasi, jonka hän mainitsi? Pidin ruusuista, varsinkin kirkkaan punaisista. Ne tuoksuivat hämmästyttävältä. Ruusut ovat klassikoita. Oliko hänellä oma suosikkikukka? Kyllä, hän rakasti koiranputkea. Hän sanoi, että ne muistuttivat häntä hänen lapsuudestaan. Oppitunti 19. Tapaamiset bussipysäkillä. Joskus, jos olen myöhässä tai sataa, näen bussipysäkin talosi lähellä. Ai oikeesti. Se on kätevää. Kuljetko usein tuolla bussilla? Vain huonolla säällä. Yleensä tykkään kävellä. Kävely on hyvä tapa aloittaa päivä. Kauanko se kestää? Se kestää noin 20 minuuttia. Se on loistava tapa tyhjentää mieleni. Olen samaa mieltä. Lisäksi voit nauttia maisemista matkan varrella. Täsmälleen. Mutta arvostan sitä, että minulla on linja-auto varavarana. Vaihtoehtoja on aina hyvä olla. Tiedätkö bussiaikataulut hyvin? Ei todellakaan. Luotan siihen, että sovellus pitää minut ajan tasalla. Oppitunti 20. Trendikäs löydöt. Keskustassa on kauppa, joka myy trendikkäitä laukkuja. Heillä saattaa olla etsimäsi. Ai, todella. Olen etsinyt tyylikästä käsilaukkua jo jonkin aikaa. Tässä kaupassa on loistava valikoima. Luulen, että pidät siitä. Tuo kuulostaa lupaavalta. Onko heillä erilaisia tyylejä? Kyllä, heillä on kaikkea arkisista laukkuihin. Täydellinen. Tarvitsen jotain monipuolista sekä työhön että retkeilyyn. Luulen, että löydät juuri sen sieltä. Lisäksi hinnat ovat kohtuulliset.
Se on vielä parempi. Rakastan hyvää kauppaa. Milloin meidän pitäisi mielestäsi mennä? Entä tämä viikonloppu? Voimme tehdä siitä päivän. Oppitunti 20. Karnevaalimuistoja. Joillakin oli isot punaiset nenät, jotka honivat, jos niitä puristi. Kuulostaa hauskalta karnevaalilta. Nautitko tunnelmasta? Täysin. Jännitys oli tarttuvaa, varsinkin kun ympärillä oli nauru. Rakastan sitä. Oliko ajeluja, joista pidit erityisesti? Kyllä, myös norsuilla oli ajeluja. Muistan edelleen, kuinka jännittävä se tuntui. Elefantilla ratsastaminen kuulostaa uskomattomalta. Otitko kuvia? Minä tein. Ne vangitsevat tuon päivän ilon täydellisesti. Haluaisin nähdä heidät. Karnevaalit luovat upeita muistoja. He todella tekevät. Jokainen hetki tuntuu maagiselta, etkö usko? Oppitunti 22. Helpot ohjeet. Se on noin 10 minuutin kävelymatkan päässä täältä. Se ei ole liian kaukana. Onko se vasemmalla vai oikealla puolella? Se on vasemmalla, jos olet puistoon päin. Et voi missata sitä. Hienoa. Odotan innolla, että pääsen tarkistamaan sen. Sinun pitäisi. Se on ihana paikka, jossa on myös viihtyisä kahvila. Täydellinen. Rakastan löytää paikkoja, joissa voin rentoutua hyvän kirjan parissa. Tässä kahvilassa on siihen loistava tunnelma. Luetko usein kahvia siemaillen? Kyllä, minusta se on uskomattoman rentouttavaa. Se tekee lukukokemuksesta entistä paremman. Olen samaa mieltä. Hyvä kirja ja hyvä kuppi kahvia sopivat täydellisesti yhteen. Oppitunti 23. Joulutarina. Mutta nukkuessaan Scroogen luona vierailevat haamut hänen menneisyydestään, nykyisyydestään ja tulevaisuudestaan. Se on niin klassinen tarina. Se todella opettaa tärkeitä opetuksia, eikö niin? Täysin. Vierailut muuttavat Scroogen näkökulman täysin. Pidän siitä, kuinka tarina korostaa ystävällisyyden ja anteliaisuuden merkitystä. Kyllä. Se on voimakas muistutus arvostaa ympärillämme olevia ihmisiä. Luitko sen äskettäin tai katsoitko elokuvasovituksen? Katsoin elokuvaversion viime viikolla. Se oli kauniisti tehty. Minäkin katson sen mielelläni. Tarina tuntuu niin tärkeältä tänäkin päivänä. Ehdottomasti. Joka kerta kun luen tai katson sitä, löydän jotain uutta. Oppitunti 24. Kalifornian historia. 1800-luvulla siellä asui vain vähän meksikolaisia. Se on mielenkiintoista. Mitä tuona aikana tapahtui? Yhdysvallat sai Kalifornian hallintaansa 1840-luvulla. Sen on täytynyt olla merkittävä muutos kaikille siellä asuville. Se todella oli. Monet kulttuurit sekoittuivat tuona aikana. Uskon, että se loi rikkaan ja monipuolisen yhteisön. Täysin. Kalifornian historia on niin kiehtovaa. Oletko käynyt historiallisissa kohteissa tuolta ajalta?
Kyllä, kävin muutamilla lähetystöillä. He kertovat niin tärkeitä tarinoita. Oppitunti 25. Internetvalvonta. Vanhempien tulee valvoa lastensa verkon käyttöä. Se on ratkaisevaa. Internet voi olla sekä hyödyllistä että riskialtista lapsille. Täsmälleen. Vaikka internetissä on joitain haittoja, monet ihmiset pitävät verkkoa resurssina. Se on kaksiteräinen miekka. Mikä on mielestäsi tärkein asia, jota vanhemmat valvovat? Uskon, että sosiaalisen median vuorovaikutuksen seuranta on avainasemassa. Kyllä, siellä voi syntyä monia ongelmia. Myös viestintä on tärkeää. Ehdottomasti. Lasten tulisi tuntea olonsa mukavaksi keskustelemaan online-kokemuksistaan. Samaa mieltä. Avoin dialogi auttaa heitä navigoimaan internetissä turvallisesti. Kyse on tasapainon löytämisestä vapauden ja turvallisuuden välillä. Oppitunti 26. Säästäviä seikkailuja. Kävin kierrätysliikkeissä löytääkseni ainutlaatuisia tuotteita. Se kuulostaa aarteen etsinnältä. Löysitkö mekkoja tai toppeja? Löysin muutaman upean kappaleen. Yksi mekko oli erityisen ainutlaatuinen. Rakastan kun niin tapahtuu. Säästökaupoissa voi olla tällaisia piilotettuja helmiä. Täysin. On aina jännittävää löytää jotain odottamatonta. Löysitkö mitään erikoistilaisuuksiin? Kyllä, löysin kauniin topin tuleviin juhliin. Se on mahtavaa. Säästäminen on todella hyvä tapa säästää myös rahaa. Varmasti. Lisäksi se on ympäristöystävällinen. Oppitunti 27. Lukitseminen. Vesi tuli lukkoon nostaen venettä vielä 10 tai 15 jalkaa. Se kuulostaa kiehtovalta. Miten tuo prosessi toimii? Kun vedenpinta nousee, se auttaa venettä siirtymään seuraavalle osalle. Se on fiksua suunnittelua. Sen täytyy olla melkoinen näky. Se todella on. Veneiden nousun tai laskun katsominen on lumoavaa. Voin kuvitella. Oletko koskaan ollut veneessä tämän prosessin aikana? Kyllä, minulla on. Se tuntui joka kerta seikkailulta. Haluaisin kokea sen. Kuulostaa ainutlaatuiselta tapa matkustaa. Ehdottomasti. Se on yksi veneilyseikkailujen parhaista osista. Oppitunti 28. Yhteistyöedut. Erinomainen. Uskon, että yhteistyöstä voisi olla hyötyä molemmille organisaatioillemme. Täysin. Yhdessä työskentely voi luoda vaikuttavampia tuloksia. Kyllä, resurssien yhdistäminen voi johtaa innovatiivisiin ratkaisuihin. Täsmälleen. Mihin erityisalueisiin meidän pitäisi mielestäsi keskittyä? Mielestäni meidän pitäisi aloittaa tiedotusohjelmistamme. Ne voisivat täydentää toisiaan hyvin. Tuossa on järkeä. Verkostomme jakaminen voisi laajentaa kattavuuttamme merkittävästi. Oikein. Lisäksi voisimme järjestää yhteisiä tapahtumia saadaksemme lisää osallistujia. Rakastan sitä ideaa. Se loisi yhteisöllisyyden ja sitoutumisen tunteen.
Ehdottomasti. Mietitään joitain mahdollisia projekteja, joita voimme toteuttaa yhdessä. Oppitunti 29. Musiikin voima. Täysin. Se on universaali kieli, joka yhdistää ihmisiä. Olen täysin samaa mieltä. Musiikki ylittää rajat ja kulttuurit vaivattomasti. Täsmälleen. Se voi herättää tunteita ja muistoja riippumatta siitä, mistä olet kotoisin. Kyllä. Onko sinulla suosikkigenre, joka resonoi sinua? Pidän eri tyylilajeista, mutta pidän erityisesti klassisesta musiikista. Klassisessa on niin syvyyttä ja monimutkaisuutta. Se voi olla niin rauhoittavaa. Se todella on. Soitatko mitään soittimia? Harrastan kitaraa, se on loistava tapa ilmaista itseäni. Se on upeaa. Olen aina halunnut oppia soittimen. Oppitunti 30. Tasapainoiset näkökulmat. Oikein. Siksi on tärkeää keskittyä sekä vahvuuksiin että parannettaviin alueisiin. Täysin. Tasapainoinen näkökulma voi johtaa henkilökohtaiseen kasvuun. Täsmälleen. Vahvuutemme tunnistaminen auttaa rakentamaan itseluottamusta. Ja parannettavien alueiden tunnustaminen antaa meille mahdollisuuden kehittyä edelleen. Kyllä. Se on kuin etenemissuunnitelma henkilökohtaiselle kehityksellemme. Asettatko erityisiä tavoitteita tämän itsearvioinnin perusteella? Kyllä minä. Koen, että saavutettavissa olevien tavoitteiden asettaminen pitää minut motivoituneena. Se on hieno lähestymistapa. Pyrin myös arvioimaan edistymistäni säännöllisesti. On tärkeää pohtia, mistä aloitimme ja kuinka pitkälle olemme päässeet. Oppitunti 31. Huonevaraukset. Ota aikasi, arvostamme apuasi. Hyviä uutisia. Meillä on tarjolla deluxe-huone. Se kuulostaa fantastiselta. Mitä mukavuuksia deluxe-huone sisältää? Siinä on kaunis näköala, king-size-vuode ja kylpylämainen kylpyhuone. Vaa. Kuulostaa ylelliseltä. En malta odottaa, että pääsen rentoutumaan siellä. Olet sen ansainnut. Se on täydellinen paikka rentoutua kiireisen päivän jälkeen. Täysin. Otan siitä varmasti kaiken irti. Onko sinulla suunnitelmia oleskelullesi? Toivon voivani tutustua paikallisiin nähtävyyksiin ja nauttia seisokeista. Oppitunti 32. Tiedon etsiminen. Okei, onko sinulla ehdotuksia siitä, mistä löydän luotettavaa tietoa? Kyllä. Suosittelen tarkistamaan akateemiset tietokannat tai hyvämaineiset uutissivustot. Se on hieno idea. Olen usein hämmentynyt netin valtavasta tiedon määrästä. Ymmärrän. On tärkeää suodattaa väärät tiedot pois. Täsmälleen. Haluan varmistaa, että lukemani on tarkkaa ja luotettavaa. Voit myös tutustua kirjastoihin, heillä on usein resursseja ja henkilökuntaa auttamaan sinua. Se on hyvä pointti. Kirjastot voivat olla tiedon aarreaitta. Täysin. Lisäksi he tarjoavat joskus työpajoja tutkimustaidoista.
Käyn ehdottomasti tutustumassa paikalliseen kirjastooni. Kiitos ehdotuksesta. Oppitunti 33. Puhdistus. Olen samaa mieltä. Huomasin, että käyttämättömien tavaroiden lahjoittaminen tai myyminen voi olla hyödyllistä. Täysin. Se vapauttaa tilaa ja auttaa samalla muita. Kyllä. Lisäksi tuntuu hyvältä tietää, että joku muu voi käyttää sitä, mitä minä en enää tarvitse. Täsmälleen. Oletko tehnyt mitään siivousta viime aikoina? Kävin juuri kaapin läpi ja pääsin eroon monista vanhoista vaatteista. Se on hienoa. On hämmästyttävää, kuinka paljon voimme kertyä ajan myötä. Se todella on. Olin yllättynyt siitä, kuinka monia esineitä en ollut käyttänyt vuosiin. Sama täällä. Yritän tehdä kausittaisen siivouksen pitääkseni asiat hallittavissa. Se on fiksu strategia. Voisin myös ottaa tämän rutiinin käyttöön. Oppitunti 34. Tuottavat kokoukset. Kyllä, tein. Se oli tuottavaa, mutta siinä oli jonkin verran konfliktia. Se on mielenkiintoista. Mikä aiheutti konfliktin kokouksen aikana? Hankkeen suunnasta oli eriäviä mielipiteitä, mikä herätti keskustelua. Näen, kuinka se tapahtuisi. On tärkeää ilmaista erilaisia näkemyksiä. Täsmälleen. Oli kuitenkin haastavaa pitää keskustelu rakentavana. Se on totta. Keskustelu on helppo kiihtyä, kun tunteet ovat mukana. Kyllä. Mutta onnistuimme lopulta löytämään yhteisen sävelen. Se on hienoa kuulla. Ratkaisun löytäminen on avainasemassa eteenpäin pääsemisessä. Täysin. Uskon, että se vahvisti joukkuettamme pitkällä aikavälillä. Oppitunti 35. Ateriasuunnittelu. Kuulostaa siltä, että olet valmis viikkoon. Kyllä, haluan suunnitella ateriani etukäteen, jotta pysyn järjestyksessä. Se on fiksua. Se säästää aikaa ja auttaa sinua tekemään terveellisempiä valintoja. Täsmälleen. Yleensä valitsen reseptejä, jotka on helppo valmistaa. Suunnitteletko koko viikon ateriat kerralla? Kyllä, mielestäni se auttaa vähentämään stressiä kiireisinä päivinä. Tuossa on järkeä. Sen täytyy tuntua tyydyttävältä, kun kaikki on valmiina. Se todella tekee. Lisäksi voin välttää viime hetken epäterveellisiä vaihtoehtoja. Minunkin pitäisi aloittaa ruokailun suunnittelu. Se kuulostaa pelin vaihtamiselta.